You're lucky you got that hazard suit. This water's nasty. Mä nähdä toi mun tosta vitu kuulaa. Palaa vaan tyyminen röykki, jos mä katsoin, juokset siihen viereen ja silleen. Vittu, mä en nähnyt sitä. Vittu, mä katsoin, että se, nyt seuraava palaava tynnyri on tuolla edessäpäin. Vittu, putum. Oli täydellinen.